Oikein hyvää iltaa. Tervetuloa seuraamaan Kanta-Hämeen hyvinvointialueen valmistelutoimiston toista aluevaalipaneelia. Eilisiltana aloitettiin. Se keskustelu löytyy tallenteena Oma Hämeen YouTube-kanavalta, jos haluat sitä palata katsomaan. Ja nyt vuorossa on siis toinen paneeli. Meitä on koolla tässä 8 ehdokasta. Minä olen viestintäpäällikkö Suvi Turunen ja vedän tämän keskustelun. Ja heti alkuun muistutus, yleisö pääsee osallistumaan. Meiltä löytyy keskusteluseinä osoitteesta screen.io kautta vaalipaneeli. Osoite näkyy myös tuossa ruudussa. Ja siellä voi reaaliaikaisesti kysyä ja kommentoida ja sitä kautta osallistua tähän paneeliin. Minä sitten seuraan täältä keskustelua ja poimin kysymyksiä ja kommentteja mukaan tähän keskusteluun. Aluevaalien ennakkoäänestyshän on jo käynnissä. Kannattaa olla liikkeellä ajoissa, ettei korona estä äänestämistä. Ja ennakkoäänestys vielä jonkun aikaa, mutta toisaalta jos ei vielä tiedä ehdokastaa, niin sitten voi seurata vaikka näitä aluevaalipaneeleja ja sitä kautta yrittää päästä kärryille siitä, kenelle oman arvokkaan äänensä antaa. Meillä on tänään täällä 8 kantahämäläistä ehdokasta koolla. Ja lähdetään pidemmittä puheitta sitten esittelykierrokselle ja mennään tämä aakkosjärjestyksessä. Ensimmäisenä vuoron saa kristillisdemokraattien Pia Aitto-Oja. Ole hyvä. Kiitos ja oikein hyvää iltaa kaikille. Olen siis Pia Aitto-Oja Janakkalasta ja edustan kristillisdemokraatteja. Olen täällä Janakkalan kunnassa toisen kauden kunnanvaltuutettu kunnan hallituksessa nyt ensimmäistä kautta, ja sitten sen lisäksi olen maakuntavaltuustossa, Hämeen maakuntavaltuustossa ensimmäisen kauden valtuutettuna, ja sitten minulla on muutamia luottamustoimia omassa puolueessa, ja olen myös tämän oman Janakkalan osaston puheenjohtaja. Mun perheeseen kuuluu aviomies ja 5 lasta, joista vanhin on jo lentänyt pesästä, ja seuraavakin on jo valmiina kohta omaan elämään ja siipiään koittelemaan, ja sillä tavalla on vuosi vuodelta kyllä jäänyt enemmän minullekin aikaa näihin luottamustehtäviin. Ja harrastan kuntoliikuntaa monenlaista, käyn salilla ja pyöräilen, kävelen, talvella hiihdän ja koiran kanssa lenkkeilen. Meillä tässä KD:n arvomaailmassa, niin me ollaan kyllä tässä sote-asioissa nyt ihan niin kuin meidän puolueen ytimessä, että meillähän tosiaan ihminen ja ihmisen hyvinvointi ja terveys on ihan meidän puolueen keskiössä. Että me kunnioitetaan ihmiselämää ihan sieltä alusta aivan viime hetkeen saakka ja pidetään ihmistä sillä tavalla arvokkaana ja KD:lla on tavoitteena näissä vaaleissa nimenomaan saada aikaan terveempi Suomi ja terveempi Kanta-Häme, ja sillä tavalla yritetään panostaa entistä enemmän ennaltaehkäisevään työhön ja kaikenlaiseen terveyden ylläpitoon ja siihen tähtääviin toimenpiteisiin. Meille tärkeää on myös nopea palveluihin pääsy ja myöskin näin, että lähipalvelut säilyy, ja sehän on oleellinen asia tässä sote-keskustelussa. Itse sitoudun näihin arvoihin ja näihin tavoitteisiin, ja lisäksi olen koulutukseltani kasvatustieteen maisteri ja luokanopettaja, niin sitä kautta tietysti henkilökohtaisesti minulle on lapset ja lapsiperheet on tärkeä osa ja heidän asioitaan tunnen ja ajan, ja tietysti sitä työni kautta sitten kouluterveydenhuolto ja oppilashuolto ja sosiaalitoimi on minulle hyvin tuttua. Mukava olla täällä ja kiva päästä paneelikeskusteluun. Kiitos. Kiitoksia. Jatketaan sitten esittelyillä SDP:stä Tarja Filatov. Kiitoksia ja tervehdys minunkin puolestani teille kaikille siellä, paitsi tässä joukkueessa, jossa me käydään nyt tätä paneelia, niin myös siellä kotikatsomoissa. Mä olen Tarja Filatov ja kansanedustajana toiminut ja ehkä enemmän ollut näiden työllisyyskysymysten kanssa tekemisissä, mutta nyt sitten viime aikoina on siirtynyt enemmän ja enemmän tänne sosiaali- ja terveyspolitiikan puolelle myös tämä toiminta politiikan saralla, eli olen tällä eduskuntakaudella ollut semmoisen kuin eduskunnan
kunta- ja terveysjaoston puheenjohtajana, eli sinne kuuluu kaikki sosiaali- ja terveysasiat ja oikeusministeriön asiat, tasa-arvokysymykset ja monet tämän tyyppiset asiat, eli siellä nämä sote-kysymykset on tullut entistä tutummaksi. Ja sitten mä oon ollut paljon kansalaisjärjestökentässä, jossa on itse asiassa toimittu näiden samojen asioiden tiimoilla vaikkapa Reumaliitossa tai Ensi- ja Turvakotien liitossa, eli sieltä kautta tulee kosketuspintaa. Sitten minua pyydettiin eduskunnassa järjestöjen perustamaan tämmöisen mielenterveyspoliittisen neuvottelukunnan puheenjohtajaksi. Siinä on useita järjestöjä, jotka on tekemisissä mielenterveysasioiden kanssa, ja sitten siinä on edustus jokaisesta eduskuntaryhmästä. Ja se on semmoinen pumppu, jolla ollaan yhdessä yritetty edistää mielenterveyteen liittyviä kysymyksiä. Mä olen sosiaalidemokraatti ja meille tietysti tunnetusti nämä sosiaali- ja terveysasiat on sitä politiikan ydintä. Ja voisi sanoa, että meillä on iso joukko ehdokkaita, joilla kaikilla on monenlaista osaamista näistä kysymyksistä. Mutta tärkeää olisi, että me osattaisiin tässä uuden hyvinvointialueen perustamisessa katsoa kokonaisuutta ja että me osattaisiin panostaa nimenomaan perusterveydenhuoltoon ja sosiaalipuoleen, koska sieltä meillä on saatavissa isoimmat hyvinvointihyödyt ja samalla myös kustannussäästöä. Mielenterveyskysymykset on yksi tärkeä asia, jota meidän pitäisi osata nostaa paremmin esiin ja resursseja allokoida sille puolelle, koska kyllä tämä korona on koetellut meidän kaikkien hermoja, mutta se näkyy sillä tavalla, että meillä jokaisen ihmisen esimerkiksi stressitaso on nyt korkeammalla tasolla kuin se oli ennen koronaa, ja mä näen tämän yhtenä hirveän tärkeänä kysymyksenä, ja niin näkee tämä koko meidän sosiaalidemokraattinen joukkue. Ja sen lisäksi meidän pitäisi osata rakentaa tämmöinen yhteinen hyvinvointialue sillä tavalla, että koko Kanta-Häme etsisi yhteisiä ratkaisuja, oppisi toisiltansa, hyödyntäisi niitä hyviä asioita, mitä jokaisessa kunnassa on, ja osaisi luoda sellaisen palveluverkon, joka on reilu ja saavutettavissa kaikille. Tässä muutamia asioita, mutta varmaan tässä paneelin aikana lisää. Kiitos. Kyllä, tässähän vasta ollaan alkulämmittelyissä menossa. Ja muistutuksena, että kun ei ole oma puheenvuoro, niin pidetään kamera kiinni, niin saadaan aina puhujat paremmin näkyviin tuohon ruutuun. Kun olemme etäyhteyksillä, niin on tämä näkyvyys vähän rajattua. Mutta mennään eteenpäin. Vasemmistoliittoa edustaa tämän illan paneelissa Juha Hiltunen. Joo, oikein hyvää iltaa minunkin puolesta kaikille kuuntelijoille ja katselijoille. Mä oon Hiltusen Juha ja 50 itse asiassa tänään ja mies parhaassa iässä siis. Uusioperheen isähahmo, meillä on 7 hengen bändi tässä pyöritettävänä ja Riihimäeltä kotoisin. Koulutukseltani on sairaanhoitaja ylemmän ammattikorkeakoulun mallia ja tällä hetkellä työmaani on tuolla rikosseuraamuslaitoksessa, jossa kehitän sakko- ja lyhytaikaisvankien päihdehoitoa. Mä olen Riihimäen kaupunginvaltuutettu nyt toista kautta ja myös toista kautta kaupunginhallituksen jäsen. Ja lisäksi tällä kaudella edustan kaupunginhallitusta sosiaali- ja terveyslautakunnassa. Työhistoriasta oikeastaan sen verran, että mä oon koko työurani ihan sieltä 18-vuotiaasta asti on toiminut haastavien ihmisten parissa niin vankilassa kuin sitten sairaanhoitajana tuolla lähinnä akuuttia ensihoidon puolella. Ja nähnyt oikeastaan niin kuin kokonaan tämän sote-kirjon ja ne kipukohdat, mitä siellä tälläkin hetkellä on. Siksi mä näen, että meillä on nyt ainutlaatuinen tilaisuus, kun näitä hyvinvointialueita ponnistetaan käyntiin. Niin saada nyt ihan aidosti sitä muutosta aikaiseksi, jos vaan halutaan yhteistyössä sitä rakentaa. Mä oon Hämeen Vasemmistoliiton puheenjohtajana nyt 5 vuotta aloitin lisäksi puoluevaltuustossa, ja yksi semmoinen merkittävä rooli tuolla puolueen sisällä on päihdepoliittisen työryhmän jäsenenä, jossa me rakennetaan sitten meidän puolueelle päihdepoliittista ohjelmaa. Vasemmistoliitollehan nämä vaalit on hyvinkin tärkeät. Me ollaan koko historiamme ajan tuotu esiin nimenomaan näitä
arjen palveluita, sosiaali-, terveys- ja pelastuspuolen palveluita, jotka suoraan vaikuttaa meidän kaikkien hyvinvointiin. Me ollaan profiloitu itsemme selkeästi tässä valtakunnassa niin kuin pienen ihmisen puolesta puhujiksi, ja nyt jos koskaan on sen aika, että pieni ihminen saa sitä huomioa, kun näitä tärkeitä sosiaali- ja terveyspalveluasioita nyt ruvetaan sitten Kanta-Hämeessäkin kuntoon laittamaan. Tässä nyt lyhyesti itsestäni paneelissa lisää. Kiitoksia. Ja seuraavaksi esittelyvuorossa Timo Kaunisto keskustasta. Joo, hyvää iltaa kaikille. Mä olen Timo Kaunisto, hämeenlinnalainen keskustan ehdokas tässä paneelissa. Mä olen taustaltani agronomi ja teen myöskin opintoja tuolla Itä-Suomen yliopistossa, historian jatko-opintoja, mutta päätyöni on kyllä maaseutuyrittäjän työ maatilalla, joka on täällä Lounais-Hämeen kupeessa Alasterolla. Olen tämmöinen kahden paikan kansalainen, mikä tarkoittaa sitä, että ajan aika paljon tätä Hämettä edes takaisin Forssan suunnalta Hämeenlinnaan ja tunnen kyllä maakunnan sitä kautta varsin hyvin. Mä olen politiikassa toiminut suhteellisen pitkään aiemmin tuolla Varsinais-Suomessa ja nyt olen ollut Hämeessä ja Hämeenlinnassa vajaan kymmenkunta vuotta. Tällä hetkellä olen Hämeenlinnan kaupunginvaltuuston ja kaupunginhallituksen jäsen ja sitten toimin toista kautta tuolla Hämeen maakuntahallituksen jäsenenä. Keskustan piirissä mulla on tällä hetkellä vaikutan lähinnä tuolla keskustan luontotyöryhmän puheenjohtajana ja sillä tavalla yritän tämän ohjelmatyön kautta vaikuttaa tähän myöskin valtakunnan politiikkaan. Sote-asiat on mulle sillä tavalla tulleet tutuksi vuosien varrella ja varsinkin tämä sote-uudistus, että olen tavallaan tai toisella ollut mukana tässä uudistuksessa jo sieltä 2000-luvun alkupuolelta, jolloin tätä lähdettiin viemään eteenpäin aluksi Paras-hankkeena ja sitten erilaisina hankkeina eri hallitusten myötä. Ja siinä on ollut erilaisia poliittisia mielipiteitä. Viime hallituskaudella olin tuolla maakuntahallituksessa, jolloin valmisteltiin tätä edellistä maakuntahanketta varsin pitkälle, ja Kanta-Hämeenhän oli siinä erittäin hyvässä valmiudessa jo aloittaa silloin, mutta silloin se sitten kaatui näihin perustuslaillisiin ongelmiin ja aloitettiin uudestaan nyt sitten tältä pohjalta. Ja olen hyvin tyytyväinen, että tämä hanke on nyt vihdoin menossa eteenpäin. Tässä on monia mahdollisuuksia. Tämä on välttämätön uudistus suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan uusintamisen kannalta ja sen kestävyyden kannalta. Siihen liittyy monia mahdollisuuksia, toki riskejäkin, joista niistäkin tänään keskustellaan, mutta itseäni miellyttää keskustalaisena erityisesti se, että tässä myöskin hajautetaan yhteiskuntaa ja yhteiskunnan hallintoa ja tuodaan sitä lähemmäksi ihmistä maakunnan tasolle. Ja nämä vaalit on osa sitä hajautettua hallintoa, jolla näihin asioihin pääsee tai jonka kautta näihin asioihin pääsee jokainen vaikuttamaan siihen lähipiirinsä, lähialueensa palveluihin, lähipalveluihin ja kauempanakin sijaitseviin palveluihin ja tapaan ja laatuun tuottaa niitä. Ja sen takia tämä on erinomaisen tärkeä uudistus. Itse nostaisin vielä tässä vaiheessa esille sen, että kun puhutaan paljon näistä terveyspalveluista, niin kyllä tässä ihan yhtä tärkeänä kulkee tämä sote-puoli ja haluan sieltä nostaa esimerkiksi vanhustyön, johon liittyy mahdollisuuksia erilaisten asumismuotojen kehittämiseen, josta voi mainita vaikka perheasumisen tai uuden osuuskuntapohjaisen asumisen, joita pitäisi tässä yhteydessä myöskin pystyä eri elämäntilanteisiin kehittämään. Mutta palataan keskusteluun. Kiitos. Hyvä. Ja sitten mennään ehdokaslistassa eteenpäin. Vihreitä edustaa Jan Löfstedt. Joo, kiitos. Hei kaikille. Olen Jan Löfstedt. Olen 61 vuotta. Olen vihreiden aluevaaliehdokas ja asun Tammelassa. Kotoisin
Olen tosin Helsingistä. Koulutukseltani olen yleislääketieteen erikoislääkäri. Olen tehnyt myös pitkään työterveyslääkärin uran terveyskeskuslääkärin rinnalla. Ja minulla on nykyään myöskin vakuutuslääketieteen erityispätevyys. Työskentelenkin nykyään Kelassa ammatillisen kuntoutuksen vastaavana asiantuntijalääkärinä. Olen todella sosiaali- ja terveydenhuollon sekä pelastustoimen kokenut asiantuntija. Itse asiassa jo 1993-1995 olin mukana yhdistämässä Tammisaaren sosiaali- ja terveyskeskusta, kun Tammisaari ja Tenhola liittyivät yhteen. Silloin toimin myöskin palomiesten työterveyslääkärinä jatkuen aina vuoteen 2005. Julkisen terveydenhuollon jälkeen olin 10 vuotta lääkärikeskuksen yrittäjätyönantajana Tammisaaressa, joten nämä rahoitusten riittäminen ja myöskin yksityisten palvelujen saaminen mukaan palveluvalikoimaan on varsin tuttua ja tunnettua. Tänne Kanta-Hämeeseen tulin oikeastaan töihin 2013 Kanta-Hämeen sairaanhoitopiirin perusterveydenhuollon yksikköön ensimmäiseksi ylilääkäriksi, ja siellä toimin yhdessä hyvän työparini ylihoitaja Susanne Andersson Tapion kanssa. Olimme perusterveydenhuollon ääni erikoissairaanhoidossa ja ennen kaikkea teimme palvelujen yhdenmukaistamista, laadimme hoitoketjuja ja teimme palvelujen kehittämistä. Olin silloin vahvasti Oma-Häme valmistelussa parissakin työryhmässä mukana. Tosiaankin 2018 tammikuun alusta siirryin sitten Kelan töihin, jossa nyt olen. Ja poliittiselta uraltani nykyään olin myöskin opiskelijapolitiikassa mukana. Mutta nyt olen tosiaankin viime vaalikauden olin Tammelan vihreä valtuutettu ympäristölautakunnan varajäsenenä, kunnanhallituksen varajäsenenä 2 vuotta ja viimeiset 2 vuotta varsinaisena jäsenenä. Silloin olin myöskin Kanta-Hämeen pelastuslautakunnan jäsenenä koko vaalikauden. Nyt olen Tammelan vihreiden varavaltuutettuna sekä ympäristölautakunnan varajäsenenä. Työni Kelassa vuodesta 2018 ammatillisen kuntoutuksen piirissä on entisestään syventänyt ymmärrystäni sosiaalitoimen, terveydenhuollon, kuntoutuksen sekä viranomaisten yhteistyön tärkeydestä. Ja tälläkin hetkellä osallistun työllisyyden kuntakokeiluun Hämeenlinnan seudulla. Kelalla on siellä työllistämishanke, jolla pyritään tarjoamaan yli 55-vuotiaille pitkäaikaistyöttömille suoraan työllistymistä ja ennen kaikkea stigmatisoimatta sairauden kautta, eli ei tarvittaisi lääkärin lausuntoa. Painotuksiani, jotka ovat myös hyvin pitkälle vihreiden painotuksia, on matalan kynnyksen keskusteluapua ja terapiaa, siis toimivaa mielenterveyspalvelua. Ikäihmisten hoivassa tarvitaan ihmiskäden kosketus, koska se on parantava, ei robottien. Kaikissa tapaamisissa tulee olla ennaltaehkäisy ja psykoedukaatio mukana sekä varhaista välittämistä. Näin me säästämme kärsimystä, ihmishenkiä sekä kustannuksia, eli se on varsin vaikuttavaa. Ja olen myöskin nostanut esille, että meillä Kanta-Hämeessä voisi olla palvelupaletissa etenkin muistisairaiden vanhusten kohdalla
toimiva muistikylä. Tähän varmaan löytyisi sopiva alue, kunta, ranta Kanta-Hämeessä, ja hyvin tämä voisi olla kolmannen sektorin tai yksityisen toimesta palvelua tarjoava. Kiitoksia. Kiitoksia, Jan. Nyt on pakko katkaista. Kyllä, olen kyllä valmis. Hyvä. Ja muistutan tuosta keskustelumahdollisuudesta, kysymysmahdollisuudesta, screen.io/vaalipaneeli. Sinne pääsee laittamaan kommentteja ja kysymyksiä. Ja esittelyvuoroissa eteenpäin perussuomalaisia edustaa Kirsi Mäkilainen. Joo, kiitos ja hei vaan kaikille. Eli olen Kirsi Mäkilainen perussuomalaisten edustajana tässä paneelissa. Olen 52-vuotias, Lopella asun tässä Riihimäen rajalla. Ammatiltani on sairaanhoitaja, on valmistunut vuonna 1994 ja siitä lähtien alan töitä tehnyt. Eli työkokemusta on sekä perusterveydenhuollosta että tuolta erikoissairaanhoidon puolelta. Nyt viimeiset 2 vuotta on ollut päätoiminen pääluottamusmies Vantaan kaupungilla. Eli edustan sote-alan ihmisiä, ammatteja ja työpaikkoja laidasta laitaan, pelastuslaitoksesta, sairaalat ja terveysasemat ja sosiaalipuoli mukaan lukien. Myös varhaiskasvatus kuuluu, mutta se ei tähän hyvinvointialueeseen kuulu. Mulla on syy, miksi mä lähdin ehdokkaaksi, niin on oikeastaan se, että mä koen, että tästä pitkästä sote-alalla toimimisesta ja kentän tuntemuksesta on hyötyä, kun lähdetään niin kuin suunnittelemaan toivottavasti uudella lailla näitä palveluita, eli hyvinvointialueen tarkoitus on se, että pystytään tuottamaan järkevästi näitä, eli kun lähdetään yhdistämään ja miettimään niitä rajapintoja sinne perus- ja erikoissairaanhoitoon ja muuta, niin koen, että kentän kokemuksesta olisi tässä asiassa sitten minulle hyötyä ja hyvinvointialueelle. Lisäksi 20 vuotta sairaanhoitajana terveysasemalla ja 10 vuotta vanhustenhoidossa keikkatyötä tehneenä, niin mä uskon, että mulla on myös käsitys siitä, että mitä palvelun käyttäjät ja potilaat ja asiakkaat, niin mitä he tarvitsevat ja mitä he haluaa, eli myös siltä puolelta näkemystä. Lopella on kunnanvaltuutettu, perusturvalautakunnan jäsen. Ja sitten mä oon tuossa Riihimäen terveyskeskuksen kuntayhtymän hallituksen jäsen ja toinen varapuheenjohtaja sekä sairaanhoitopiirin hallituksen jäsen. Tähän hyvinvointialueen suunnitteluun on päässyt mukaan tutustumaan ja miettimään näitä asioita tuon poliittisen seurantaryhmän työvaliokunnan kautta. Eli oon siellä työvaliokunnassa jäsenenä ja myös toinen varapuheenjohtaja. Nämä mun sote-alan paikat, kun on tullut kysymystä, että miten aika riittää, niin näähän kaikki päättyy tähän hyvinvointialueen aloittaessa. Eli vain tämä kunnan valtuutetun paikka jää siinä vaiheessa voimaan. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten kokoomusta edustaa tänä iltana Aino Närkki. Joo, kiitos. Eli hyvää iltaa kaikille siellä kotikatsomoissa ja muille panelisteille. Olen tosiaan Aino Närkki ja tulen Riihimäeltä. No kun ajatellaan nyt tätä hyvinvointialueen perustamista, niin mehän ollaan oikeasti ison äärellä. Kysehän on kaikkien kansalaisten hyvinvoinnin tukipilarista, yhdenvertaisista riittävistä sosiaali- ja terveyspalveluista, jotka ihan meidän maan perustuslakikin meille turvaa. Eli meiltä kandidaateilta ja tulevilta lautakunnan jäseniltä ja aluevaltuutetuilta vaaditaan aika paljon. Se on vastuullinen tehtävä mielestäni. Oma koulutukseni on yhteiskuntatieteiden maisteri, mutta mä oon tämmöinen poikkihallinnollinen yhteiskuntatieteiden maisteri, eli mulla on siellä yleistä sosiaalipolitiikkaa, terveystaloustiedettä ja kansanterveystiedettä aineyhdistelmässä. Sen lisäksi mä oon MBA, mulla on takana myöskin yrityksen johtotehtäviä
toistakymmentä vuotta. Ja ihan alkujaan mulla on terveydenhuollon AMK-tutkinto, eli olen laboratoriohoitaja tai bioanalyytikko, niin kuin tänä päivänä sanotaan. Ja se on ollut varsin hieno asia, että tuli aikanaan suoritettua se koulutus sitten niin kuin myöhempää työuraa ajatellen. Asun Riihimäellä ja perheeseen kuuluu kaksi aikuista tytärtä puolisoineen, pari koiraa, yksi taapero ja aviomies sitten myöskin. Pitkä työura on tosiaan opettanut aika paljon. Se on opettanut nöyräksi ja se on opettanut sen, että sosiaali- ja terveydenhuolto on sellainen asia, että laadukkaat ja toimivat palvelut saadaan aikaan asiantuntemuksella ja puoluerajoilla ja tämän ideologioilla ja tämmöisillä on ehkä sitten kuitenkin niin kuin vähemmän tekemistä asian kanssa. Eli hyvää yhteistyötä tarvitaan ja se on varmasti semmoinen asia, mitä jos tulen valituksi aluevaltuutetuksi, niin tulen pitämään huolta siitä, että osaltani näin tapahtuu. Työhistoriasta vielä sen verran, että olin ennen tätä nykyistä työtäni johtavana elinkeinoasiantuntijana hyvinvointialan liitossa, jossa siis nyt toimin, niin sitä ennen olin Kelan vakuutuspiirin johtajana, kakkosjohtajana tässä Riihimäellä ja toimistojohtajana. Ja sitten tosiaan yksityisellä sektorilla johtotehtävissä ja myös järjestökokemusta minulla on SPR:stä semmoinen viitisen vuotta suurin piirtein. Sote on tullut tässä mun nykyisessä työssä varsin tutuksi. 2005 vuodesta lähtien olen tosiaan toiminut liitossa ja liittomme edustaa noin 1500 yksityistä sosiaali- ja terveysalan työnantajaa, joiden palveluksessa on semmoinen 100 000 alan ammattilaista. Voitte arvata, että hyvin kattavasti siellä on palveluita ja asioita sitten edessä. Sote-lainsäädännöstä olen varmaan kirjoittanut ehkä noin 20 lausuntoa tai 30 lausuntoa aikojen myötä. Eli silloin 2011 vuodesta lähtien on ollut ministeriön työryhmätyön kautta mukana, oli Välimäen ensimmäisen sote-työryhmän jäsenenä ja siitä lähtien sitten ollut mukana kuvioissa. Poliittista kokemusta mulla on Riihimäen sosiaali- ja terveyslautakunnasta ja tällä hetkellä olen terveyskeskuskuntayhtymän hallituksen jäsenenä. Siellä Kirsin kanssa istutaan samassa hallituksessa. Lisäksi mä toimin Inkilähovin ry:n, eli tämmöisten vaikeavammaisten ja kehitysvammaisten palveluita tuottavan järjestöomisteisen yksikön hallituksen puheenjohtajana. Olen aktiivinen kokoomuksen hyvinvointiverkostossa, senioriverkostossa ja niin poispäin. Olin 2019 vuonna myöskin kansanedustaja ehdokkaana. Tästä aloitusvaiheesta hyvinvointialueiden osalta sanoisin, että lähdetään matkalle avoimin mielin. Pyritään pääsemään vanhoista pinttymistä eroon ja katsotaan asioita uusin ja avoimin silmin. Tehdään hyvää yhteistyötä ja yritetään saada parasta aikaiseksi, vaikka kyllähän meidän kaikkien on se todettava, että lainsäädännössä, hyväksytyssä lainsäädännössä on jonkun verrankin valuvikoja ja niiden korjaamiseen menee aikaa. Kiitos. Kiitoksia. Ja otetaan sitten kahdeksas ehdokas vielä esittelyyn, Terhi Vesala ja Liike Nyt. Joo, hyvää iltaa kaikille katsojille siellä kotona. Eli nimeni on tosiaan Terhi Vesala ja edustan Liike Nyttiä ja olen oikein kiitollinen kokemuksestani logistiikka-alalla. Olen toiminut siellä jo useita kymmeniä vuosia ja tehtäviini kuuluu tällä hetkellä operatiivisen toiminnan johtaminen aika isossakin
yksityisessä yrityksessä, vastaan kehittämisestä, vastaan prosesseista, vastaan henkilöstön johtamisesta ja vastaan hankinnoista ja sopimuksista logistiikan osalta. Ja uskon, että kaikesta tästä osaamisesta on hyötyä aluevaltuustossa, ja tämän lisäksi niin tämä on antanut sellaiseen niin kuin tai antanut osaamista kokonaiskuvaan ja osaamista sellaiseen, että osaa nopeasti hahmottaa kokonaisuuksia ja tarvittaessa myöskin sitten puuttua näihin detaljeihin. Lähdin politiikkaan tuossa keväällä mukaan ja tulinkin heti valituksi sitten Riihimäellä kaupungin valtuustoon. Ja se, miksi alun perin lähdin politiikkaan, niin oli kaksi syytä. Ensinnäkin politiikka on kyllä aina kiinnostanut, mutta nyt vasta niin kuin elämäntilanne mahdollisti politiikkaan mukaan menemisen, kun lapset on sen verran isoja, ettei kaipaa joka päivä äitiään. Ja se, mikä mua hirveän paljon harmittaa tässä politiikassa, on tämä riitaisuus. Eli jos politiikkaan olisi voinut lähteä siten, että ei olisi minkään puolueen jäsenenä, niin olisin tehnyt sen, mutta kun se ei ole mahdollista. Ja minusta niin kun, puolueiden mainetta on pilattu hyvin paljon. Se on vähän sellaista ryvettynyttä, ja omalta osaltani haluan palauttaa sitä luottamusta politiikkaan, koska tällä hetkellä, kun puhutaan politiikasta ja puolueista, niin monelle tulee vähän sellainen ikävä tunne, ja sitä haluaisin niin kuin korjata omalla toiminnallani. Toinen syy, miksi halusin lähteä mukaan politiikkaan, on se, että useita vuosia harrastuksenani on ollut funktionaalisen lääketieteen kirjallisuus ja julkaisut, ja niihin olen perehtynyt aika hyvin ja ymmärrän niin kuin erittäin hyvin sen ennaltaehkäisyn merkityksen. Ja fakta on se, että jos me ei siihen nyt satsata, niin me emme tule mitenkään selviämään tästä tulevaisuudesta. Jos ajatellaan teemoja, ensinnäkin mitä Liikennytillä on, niin tärkein ehkä on se, että näitä kuntalaisia halutaan osallistaa myöskin vaalien välillä, eli Liikennytillä on nettiparlamentti ja muutenkin on tarkoitus ottaa enemmän mukaan nimenomaan niitä kuntalaisia ja kysellä mielipiteitä asioihin, koska monesti päätökset tehdään aivan liian pienessä piirissä. Voi olla jopa niin, että se tehdään ihan muutaman henkilön hallituksen piirissä, ja valtuustolla ei välttämättä aina olekaan todellista sanaa sanottavanaan näihin päätöksiin. Joskus ryhmäkuri painaa aika paljon. Mutta ehkä kaikkein tärkein kuitenkin tässä sote-alueella on nämä isot kysymykset. Eli meille tulee pommin lailla vastaan tämä väestön ikääntyminen ja sitten taas toisaalta työikäisen väestön pieneneminen, eli tämä henkilökunnan saatavuus. Ja tämä on yhtälönä sellainen, että tähän pitää kääriä hihat heti. Meillä ei ole aikaa enää rakentaa organisaatiota 3 vuotta, vaan näiden asioiden ratkaisu täytyy aloittaa saman tien. Kiitos. Kiitoksia. Ja edelleen skreen.io/vaalipaneeli on osoite, mitä kautta pääset osallistumaan tähän keskusteluun. Meidän tämäniltaiset ehdokkaat ovat hyvin perusteellisia puhujia, ja sen vuoksi otan käyttöön kellon, jos sopisimme, että maksimissaan 2 minuutin puheenvuorot, niin ehditään käydä mahdollisimman paljon asioita läpi tämän vaalipaneelin aikana. Ja otetaan vielä yksi kierros, jossa siis 2 minuutin puheenvuorot.
ja kaikki vastaa ja aakkosjärjestys ja sen jälkeen mennään sitten puheenvuoropyyntöihin. Tämän illan teemana meillä on sote-uudistuksen hyödyt ja riskit Kanta-Hämeessä. Niinpä on loogista kysyä, mikä on suurin riski, kun hyvinvointialue aloittaa toimintansa. Tätä aihepiiriä oli sivuttu myös näissä ennakkokysymyksissä. Mutta jokainen ehdokas vuorollaan vastaa. Minä pidän kelloa päällä. 2 minuuttia aikaa. Ja Pia Aitto-Oja kristillisdemokraateista aloittaa. Kiitos. No mä ajattelen niin kuin lähtökohtaisesti sillä tavalla, että mitään uudistustahan ei kannata tehdä, jos ei se tuo hyötyä sekä sille palvelun niin kuin tuottajalle että myöskin kuluttajalle. Ja niin mä ajattelen tässä sote-uudistuksen edessäkin, että sen tavoitteena pitää olla se, että palveluita saadaan nopeammin, tehokkaammin ja laadukkaammin. Siis entistä laadukkaammin kuin nyt, toki ne on tälläkin hetkellä ihan kohtuullisella tasolla. Ja sitten se, että se pitää tehdä kustannustehokkaammin kuin nyt. Että ehkä suurin riski, tai oikeastaan niitä riskejä voisi niin kuin tarkastella sekä sen sieltä operatiiviselta tasolta, eli puhutaan siitä varsinaisesta sote-alan työstä ja henkilöstöstä, tai sitten voidaan ajatella asiakasnäkökulman riskejä, tai sitten me voidaan ajatella niitä hallinnon riskejä. Mutta että itse ajattelen niin, että tuossa tuli hyviä aloituspuheenvuoroissa, tuli hyviä kannanottoja tähän, että ainakin hallinnollisesti se riski, että ei saada tarpeeksi kattavaa alueellista päätös, niin kuin päättäjiä sinne aluevaltuustoon, ettei ala tapahtua sitten siinä sellaista polarisoitumista. Tarja Filatov puhui mun mielestä hienosti siitä, että meidän täytyy ajatella nyt niin kuin koko maakuntana tätä uudistusta, ja jokainen edustaja valtuustossa edustaa koko maakuntaa. Mutta ymmärrän sen ajatuksen, että helposti esimerkiksi ihmisille tulee mieleen, että jos ei siellä ole minun kuntani edustaja, niin miten minun kuntani palveluiden käy. Ja tämä johtaa siihen riskiin, että tällä hetkellä ainakin paljon kansalaisten keskuudessa on sitä ajatusta, että ei lähdetä edes äänestämään. Ja tämä kaikki tuntuu jotenkin niin etäiseltä ja isolta ja mullistavalta. Et tietenkin aina uusissa asioissa on se uutuuden pelko ja siihen liittyvät niin kuin sellaiset riskit, että koetaan se niin kuin jollain lailla uhkana. Et ehkä siitä. Ja asiakkaan näkökulmasta tietysti se palveluiden säilyminen, että se on yksi semmoinen tärkeä asia, että rahoitus riittää siihen, että palveluita saadaan joka kunnan kolkassa, jokainen asukas saa yhtäläiset yhdenvertaiset palvelut. Siitä meidän pitää pidä kiinni. Kiitos. Kiitos. Ja kysymys oli siis, että mikä on suurin riski, kun hyvinvointialue aloittaa toimintaansa? Tarja Filatov, SDP. Kiitoksia. Mä ajattelen sillä tavalla, että suurin riski on ensinnäkin jo tässä vaalitilanteessa, että jos me ei saada ihmisiä lähtemään liikkeelle ja äänestämään, niin siitä tulee riski, että tavallaan ei ole legitimiteettiä sillä päätöksentekoporukalla, joka siellä on riittävästi, eli kansalaisten ikään kuin taustavoimaa. Ja tämä on mun mielestä yksi sellainen liikkeelle lähtökysymys. Ja sitten toinen tähän alkuvaiheeseen liittyvä riski on se, että kun meillä ei ole ollut tämmöistä sote-kuntayhtymää tällä alueella, niin kuin monissa muissa maakunnissa on ollut, niin me lähdetään vähän takamatkalta, eli meille tulee hoppu, ja jotkut asiat voi olla kesken siinä vaiheessa, kun siirrytään tähän kokonaisuuteen. Ja kolmas riski on ehkä se, että jumitutaan siihen vanhaan ja vähän tämmöiseen niin kuin nurkkakuntaisuuteen ja omaan, sanon nyt vähän, kylät on ihania, mutta niin kuin lainausmerkeissä semmoiseen niin kuin ikävään kyläpolitiikkaan, että tavallaan jokainen puolustaa vaan niitä omia seutujansa, koska mun mielestä tämä kokonaisuuden rakentaminen tässä alkuvaiheessa on äärimmäisen tärkeää. Mutta sitten jos me ajatellaan vähän pidemmällä aikavälillä, niin mun mielestä kaikkein isoin riski on henkilöstön riittävyys ja henkilöstön saattavuus, koska me tiedetään, että meillä on niin kuin isot muutokset käynnissä ja se usein kuluttaa myös ihmisiä, ja sitten me tiedetään, että meillä on nyt jo pulaa osaavasta henkilöstöstä.
Ja kuitenkin samaan aikaan niin kuin on niin totta se, että ne ihmiset siellä, olipa kyse vanhusten hoivasta tai erikoissairaanhoidosta tai oli kyse neuvolasta tai kouluterveydenhuollosta, niin ne on ne ihmiset, jotka sen palvelun laadun ja työn tekee. Ja silloin tavallaan se osaavan työvoiman saatavuus on yksi keskeinen iso haaste. Et tässä ehkä sellaisia riskejä, joita joudutaan kohtaamaan, mutta toisaalta mä uskon siihen, että meillä on iso joukko osaavia ihmisiä myös tekemässä tätä uudistusta, jotka hahmottaa sen, että asioita tehdään palasina ja niistä rakennetaan yhtä isoa kokonaisuutta, mutta sitten samaan aikaan se, että täydellistä ei tule ensimmäisellä kerralla, vaan sitten pitää olla niitä mahdollisuuksia korjata niitä virheitä, joita huomataan matkan varrella, koska kyseessä on iso uudistus. Kiitos. Kiitos. Ja sitten riskianalyysiä Juha Hiltuselta, Vasemmistoliitto. Kiitos puheenjohtaja. Kyllä mä niin kuin isossa kuvassa näen myös niin kuin suurena riskinä sen, että ei pystyttäisi Kanta-Hämeessä lähtemään siihen yhteistyön tielle ja näkemään niin kuin koko maakunnan etua, että niin kuin unohdettaisiin ne kylät, niin kuin Tarja sanoi, ja jopa ne seutukunnat, ja katsottaisiin niin kuin yhdessä koko maakunnan etua, koska se tässä meidän suhteellisen pienessä maakunnassa on kuitenkin se asia, millä me tätä asiaa pystytään niin kuin oikeasti viemään eteenpäin ja saadaan laadukkaita palveluita. Sitten jos mennään ihan konkretian tasolle, niin kyllä tuo työvoiman saatavuus ja siitä niin kuin tulevaisuudessa kilpailu, se on iso riski, johon pitää niin kuin olla työkalut jo valmiina siellä pakissa, että millä me Kanta-Hämeessä pystytään takaamaan, että me saamme riittävästi hoitajia, riittävästi lääkäreitä, riittävästi sosiaalityöntekijöitä, ensihoitajia, pelastushenkilökuntaa. Ja se tulee vääjäämättä olemaan kilpailutilanne eri maakuntien välillä, ja siihen pitää olla niin kuin valmiuksia reagoida, myös taloudellista resurssia. Ja sitten ihan konkretian tasolla mä näen yhden suuren riskin, on tuo ITC-puoli, eli mihin nyt sitten valitettavasti Kanta-Häme sai hivenen niukasti sitä rahoitusta siihen suunnittelutyöhön tässä valmisteluvaiheessa, niin, ja meillä on kuitenkin kymmeniä erilaisia järjestelmiä niin sosiaalipuolella kuin terveyspuolella, joiden niin kuin yhteensovittaminen olisi sen palvelun laadun ja potilasturvallisuuden näkökulmasta erittäin tärkeä seikka, ja siihen on myös meidän pystyttävää löytämään niitä keinoja, nyt tosin sitten hiukan pienemmällä rahamäärällä, mutta uskon, että siellä kuitenkin valmisteluelimessä hartiavoimin töitä tehdään. Tässä on nyt oikeastaan minun riskianalyysini. Kiitos. Kiitoksia. Ja nyt oman käsityksensä riskeistä kertoo keskustaan Timo Kaunisto. Joo, kiitos. Toisin kuin edelliset puhujat, niin mä pidän kyllä riskinä sitä, että jos ne kylät todellakin unohdetaan ja syntyy sellainen tilanne, että koetaan, että tämä uusi hyvinvointialue ei suhtaudu tasapuolisesti kaikkiin alueisiinsa eikä kaikkiin ihmisiinsä. En näe tässä vaiheessa, että tämmöinen olisi niin kuin ihan järkyttävän suuri riski, kun peilaa niihin puheisiin ja keskusteluun, mitä asian ympärillä on käyty, mutta lähtökohtaisesti näin ei saa tapahtua, vaan nimenomaan se tasapuolinen yhteisen kokonaisuuden rakentaminen on siinä keskeinen lähtökohta. Siinä aloittaessa tietysti, niin kuin Tarja tuossa hyvin totesi, että meillä ei ole ollut tällaista harjoittelujaksoa yhteisestä toiminnasta, niin siihen liittyy tietty käynnistymisen riski, mutta toisaalta meillä on nämä ammattilaiset olemassa. Ne siirtyvät liikkeen luovutusperiaatteella uusiin tehtäviin ja osa näistä jo toimii esimerkiksi pelastuspuolella jo koko maakunnan laajuisesti, eli ei se ole siirtymänä kovin iso. Meillä on hyvin toimivia hyvinvointikuntayhtymiä esimerkiksi Lounais-Hämeessä, Riihimäen suunnalla. Hämeenlinnassa on opittu Hämeenlinnan seudulla yhteistoimintaa ja tehdään yhteistyötä muun muassa lastensuojelussa laajasti koko maakunnan alueella, ettei tämä siirtymä kaikilta osin ole niin iso eikä hyppäys kuin ehkä pelätään, mutta kyllä siihen riski sisältyy, että se yhteistoiminta ei lähde pelittämään. No sitten pidemmällä tähtäimellä koen Juha-Pekan tavoin tämän tietotekniikan ja hallintajärjestelmien kehityksen riskinä.
se pitää ehdottomasti saada kuntoon, koska se on keskeinen tapa hillitä niitä kustannuksia. Kolmantena nostan esille sitten tämän digitalisaation, jonka varaan lasketaan paljon, ja niin lasken minäkin, mutta sieltä taustalta löytyy selkeästi tämä valokuituverkkoriski, joka on huonossa jamassa meidän maakunnassa. Pitäisi olla paljon kattavampi, jotta tämän digitalisaation varaa voitaisiin kunnolla laskea. Ja se on sitten yhteistoimintatehtävä esimerkiksi maakunnallisena ja maakunnan kehittämistyön toimesta tehtävänä yhteistyönä, että miten tämä saadaan liikkeelle. Vielä neljäntenä nostan riskin esille, vaikka jo aika rappaa kiinni, on se, että palkkapolitiikka lähtee laukalle, mikä tarkoittaa sitä, että tältä koko uudistukselta putoaa rahoituksellinen pohja pois, ja se heijastuu esimerkiksi valtionosuuksiin, jotka sitten kunnilta leikataan, ja se aiheuttaa julkiselle sektorille melkoisen härdeli, jos näin käy. Kiitos. Kiitos. Nyt tuolla näkyy käpäliä ruudussa. Onko Tarja Filatovilla ajatus vastata Timo Kaunistolle lyhyesti? Joo, ihan 2-3 sanaa. Ettei synny väärinkäsitystä, niin mä ehdottomasti olen Timon kanssa samaa mieltä siitä, että näiden kylien ikään kuin palveluista pitää huolta ja lähipalveluista, mutta mä tarkoitin sillä sitä, että me klikkiydytään ikään kuin alueellisesti toisiamme vastaan, eikä siten, että etsitään yhteisiä ratkaisuja. Kiitos. Hyvä. Ja sitten jatketaan vastausvuorojen mukaan vihreistä Jan Löfstedt. Joo, kiitos. Mäkin listasin 4 riskiä. Oikeastaan ihan ensimmäiseksi se, että me emme onnistu luomaan mitään parempaa uutta, emmekä edes pitämään kiinni nyt hyvistä vanhoista toimivista palvelukeinoista. Eli tulee oikein lässähtävä kakku. En usko sen toteutuvan tosiaan. Jaan Tarjan ja Tomin huolen siitä, että jumiudutaan näihin seudulliseen eripuraan ja epäluottamukseen, mitä on kuvastanut Kantahämmettä varsin ilkeästi, sanoisin tässä esimerkiksi aikaisempien kuntayhtymäyritysten muodossa. Mutta voi myöskin olla pahana riskinä, että joudumme poliittiseen eripuraan. Niin kuin Tarja tuossa äskenkin sanoi, että emme pääse yhdessä sopien eteenpäin, vaan lähdemme kovasti politiikka edellä ja politisoimaan, tehdään puoluekurin puitteissa päätöksiä, jyrätään ja Hämeenlinna pelko jyrää. Kolmantena näen sen riskin, että korona on jo niin pahasti rasittanut henkilökuntaa niin terveydenhuollon kuin sosiaalihuollon puolella, että nykyiset ammattihenkilöstöt kerta kaikkiaan eivät jaksa, he uupuvat jo nyt matkalla kohti hyvinvointialuetta ja tulee sairauslomia, uupumista ja jopa irtisanoutumisia. Ja neljäntenä riskinä, mikä on sekin jo ehkä aluevaaleissa saattaa toteutua, mutta ennen kaikkea, kun rakennamme tätä uutta hyvinvointialuetta, on se, että me emme saavuta kantahämäläisten luottamusta tälle palvelulle. Siinä meidän täytyy todella tehdä paljon työtä. Kiitoksia. Ja jatkamme järjestyksessä. Perussuomalaisista Kirsi Mäkiläinen. Joo, kiitos. Mä listasin tähän nyt 3 riskiä, eli mä näen riskinä sen, että tämä uudistus ei johda oikeasti näiden prosessien ja tapojen niin kuin uudelleenjärjestelyyn ja korjaantumiseen sillä tavalla, että oikeasti pystyttäisiin tarjoamaan paremmat palvelut ja tasapuolisesti kaikilla alueilla, eli kun tämä nyt kuitenkin on jakaantunut näihin 3 alueeseen, eli tavallaan pystyttäisiin toteuttamaan se tasapuolisuus laadun lisäksi niissä palveluissa. Ja jotta niin kuin tästä koko sote-uudistuksesta olisi hyötyä, niin oikeastaan peruslähtökohta on se, että tämän pitää niin kuin johtaa uudenlaiseen tapaan tuottaa nämä sote-palvelut. Tähän sitten tämä oikeastaan
johtaa sitten tähän toiseen riskiin, eli tämä niukka rahoitus ja se, että pienet kunnat ei ehkä tule kuitenkaan sitten samalla lailla edustetuksi siellä aluevaltuustossa, niin mä näen tässä riskin kyllä siinä, että nämä palvelut tulee keskittymään näihin isompiin kolmeen paikkaan, ja Hämeenlinna toki varmasti isomman osan siinä vie. Vaikka puhutaan, että kaikki hoitaa koko aluetta ja kaikki on koko alueiden kannalla, niin tämä vie kuitenkin aikaa. Eli tavallaan se ajatusmallin muutos siitä, että ei olla siellä omassa seutukunnassa tai omassa kylässä, niin se ei muutu heti eikä lähivuosina. Eli siinä mielessä toivoisin sinne sitä äänestäjiä niistä pikkukunnista ja tavallaan niiden pienten kuntien edustajiston ääntä myös kuuluviin sinne aluevaltuustoon. Ja sitten kolmantena riskinä minulla on tässä sama, mikä tässä on muillakin tullut, eli tämä työvoimapula, eli osaavan hyvän henkilöstön saaminen ja pitäminen, niin se on koko ajan haastavampaa ja vaatii myös niin kuin semmoista perustavanlaatuista panostamista siihen johtamiseen ja työhyvinvointiin ja muuhun, jotta ihmiset pysyy, koska valinnanvaraa on. Ja ilman hoitajia, lääkäreitä ei ole toimivia palveluita. Kiitos. Kiitos. Aino Närkki, kokoomus. Joo, kiitos. Mä näen ensimmäisenä riskinä tämmöisen hallitun siirron onnistumisen riskin. Eli mehän tässä ollaan lähdössä tekemään hallinnollista uudistusta ja oikeasti se palveluiden uudistaminen tulee sitten vähän jälkijunassa. Siellähän on hallituksella tämmöinen tulevaisuuden sote-keskusohjelma, jonka tarkoituksena on sitten uudistaa näitä palveluita, mutta siellähän rahoitus on melko niukkaa ja se palveluiden puoli tässä vähän huolestuttaa. Ja se liittyy myöskin sitten tähän rahoitukseen. Eli siellähän nyt nämä pari ensimmäistä vuotta näyttää Kanta-Hämeen kohdalta niin kuin positiivista, mutta sitten kun katsotaan vähän kauemmaksi, niin luvut muuttuu jopa miinusmerkkiseksi. Ja sittenhän se valtion rahoituksen pieneneminen, siellähän luvataan vain 80% palvelutarpeen niin kuin noususta korvata. Se on semmoinen jatkuvan tiukkenemisen tie, mikä sieltä on tulossa. No sitten toisekseen, niin tämä hallitus on jo tällä hallituskaudella tehnyt päätöksiä, jotka on lisännyt sote-alan työvoiman tarvetta noin 6600, Kuntaliiton laskelman mukaan 6670 henkilöllä. Ja kun me ajatellaan 23 vuoden alkua, me ei olla päästy silloin vielä koronasta eroon. Meillä on koronan päälle tulossa vuoden alusta, 23 vuoden alusta sote-uudistus. Sitten meille on tulossa huhtikuun 23 alusta hoitotakuun tiukentaminen nykyisestä vastaanottotoiminnan osalta 3 kuukaudesta 7 päivään, hammashoidon osalta 6 kuukaudesta 3 kuukauteen. Ja sitten meillä on tulossa vielä tämä hoitajamitoituslaki, tämä 0,7 mitoitus, niin täysimääräisesti voimaan siellä huhtikuun 23 alusta, joka merkitsee lähes 20%, noin 17% henkilöstön lisäystä ympärivuorokautiseen hoivaan. Se on niin kuin tosi raju lisäys, mikä on tulossa 0,6-0,7. No sitten kolmantena tämä demokratiariski. Mä näen niin kuin Tarja taisi sanoa vai kuka sanoi, että jos porukat ei äänestä, niin sitten se legitimiteetti puuttuu. Mä näen sen myös riskinä. Näin myös sen riskinä, että Suomen 21 alueesta 8 tulee mitä todennäköisemmin olemaan yksinkertainen enemmistö yhdellä kaupungilla. Ja sitten neljänneksi tämä kuntien tilanne. Miten kuntien käy sitten loppupeleissä, kun kiinteistöriskit saattaa konkretisoitua 3 vuoden kuluttua, eli kuntien käsissä on käyttämättömiä kiinteistöjä. Kunnilla on velat, jotka olisi maksettava sitten merkittävästi pienemmillä talousarvioilla. Tuloista tippuu yli puolet pois. Kiitos. Kiitoksia. Mikä on suurin riski, kun hyvinvointialue aloittaa toimintansa? Se on kysymys. Ja vielä Terhi Vesala, Liike Nyt vastaa.
Joo, kiitos. Mä näen tässä kahtena suurimpana riskinä rahat ja henkilöstö. Eli meillä on niin monta tekijää, mitkä tulee nostamaan kustannuksia. Eli meillä on tulossa tämä TES-palkkakierrosneuvottelu, josta on tulossa vaikea. Voi nostaa kustannuksia, palkkakustannuksia useita prosentteja. Hoitajat on sen ansainneet, mutta ei varmastikaan mihinkään isoihin prosentteihin ole varauduttu. Tämän jälkeen, kun ruvetaan tekemään tätä palkkaharmonisointia, niin tietysti nämä isot TES-prosenttikorotukset isompiin palkkoihin korottaa niitä suurimpia palkkoja huomattavasti, ja sitten jos palkkaharmonisointi tehdään isompien palkkojen mukaan, niin riittääkö henkilökunnalle tai riittääkö palkanmaksuun rahaa, eli se on silloin jostain muusta pois. Pelkää myös sitä, että nyt kun tehdään tämä liikkeen luovutus vuoden alusta, niin tässä vaiheessahan mitään hallintoa tai mitään niin kuin päällekkäistoimintoja ei tulla purkamaan. Niin missä välissä tai missä vaiheessa tämä tullaan tekemään, vai jääkö sinne sitä ylimääräistä hallintoa, ylimääräistä byrokratiaa, joka tai mikä raha pitäisi sitten osoittaa sinne hoitoon ja palveluihin. Ja kun puhutaan siitä monissa vaalilauseissakin, että pitäisi lisätä lähipalveluja, niin se ei tule onnistumaan, ellei nämä kustannukset pysy kurissa. Ja toinen on sitten, Aino jo mainitsikin tässä tämän hoitajamitoituksen ja hoitotakuun. Eli kun meillä on nyt jo henkilökuntapula, niin mistä ihmeestä me tullaan saamaan nämä ihmiset näihin mitoituksen parantamisiin ja hoitotakuuseen? Ei näillä näkymin mistään. Sen sijaan, niin kuin vaikka me kuinka kiinnitettäisiin huomioon niin kuin henkilökunnan hyvinvointia, parannettaisiin olosuhteita, niin kun näitä resursseja on vaan niin niukasti, niin ne muutkin työnantajat tekee. Eli se ei välttämättä auta, vaikka me parannetaan niitä oloja, koska se kilpailu tulee olemaan kova ja tulee olemaan työntekijöiden markkinat. Hyvä. Tästä jatkamme. Screen.io kautta vaalipaneeli keskustelu seinälle oli tullut kysymys, että minkälainen riski uudistuksessa on se, että maakuntamme on kolminapainen. Tähän aika moni viittasi jo äskeisessä puheenvuorossa, joten tartun tuohon henkilöstön saatavuuteen. Ja aika moni nosti esiin myöskin sen palkkauksen. Eli nyt mennään sitten puheenvuoropyynnöillä. Kysymys kuuluu, pitääkö Kanta-Hämeessä maksaa työntekijöille parempaa palkkaa kuin muualla? Eli nostetaanko palkkoja, että saadaan työvoimaa? Ja Tarja Filatov, SDP, on ensimmäisenä vuorossa. Kiitoksia. Suoraan palkkapolitiikkaan ei voi ottaa kantaa poliitikkona, varsinkin kun TES-kierros on juuri parhaillaan käynnissä, mutta mä näen sen sillä tavalla, että kun me ollaan tehty näitä mitoituksia, niin niillä nimenomaan pyritään turvaamaan sitä, että meillä olisi riittävä henkilöstö, ja jotta se henkilöstö, joka on saatu, jaksaisi siinä työssänsä, koska kyse ei ole pelkästään alan vetovoimasta, vaan on kyse myös siitä pitovoimasta, ja me nähdään tällä hetkellä, että monet haluaa vaihtaa sen takia alaa, että väsyy siihen tekemiseen, kun ihmisiä on liian vähän. Suomessa olisi aika surullista, jos me ajauduttaisiin tämmöiseen maakuntien väliseen palkkakilpailuun. Eli mä toivon, että me osattaisiin enemmän siinä vaiheessa, kun tämä yhteinen alue syntyy, niin rakentaa sellaiset työnkuvat tämän palkkaharmonisaation yhteydessä, jossa ikään kuin se työn vaativuus määrittää sen palkkatason ja että ihmiset olisi oikeilla paikoilla. Että sitä ei saisi tehdä sillä tavalla niin kuin ikään kuin vanhoilla toimenkuvilla automaattisesti, vaan tässä on yksi iso uudistuksen ja uudelleen ajattelun paikka. Ja sitten tullaan tietenkin parempaan
johtamiseen, kouluttautumismahdollisuuksiin, siihen, että työhyvinvointi on kunnossa. Ja jos ajatellaan vaikka jaksamista, niin sanotaan, että väsynyt ihminen ei opi uutta eikä kestä muutosta. Ja nyt me tarvitaan niitä ihmisiä, meidän kaikkien pitää oppia uutta ja meidän pitää kestää muutosta. Tässä muutama ajatus, kiitos. Kiitoksia. Ja seuraavana vastaa Juha Hiltunen, Vasemmistoliitto. Kiitoksia. Joo, en mäkään sitä toivo, että tässä mennään niin kuin maakuntien väliseen kilpalaulantaan sen palkan suhteen, koska se ei tule johtamaan kyllä mihinkään hyvään ainakaan näillä rahoitusmalleilla, mitä tällä hetkellä on. Ja mäkään en nyt siis poliitikkona ota kantaa käynnissä oleviin TES-neuvotteluihin, mutta sairaanhoitajana otan ja sanon, että ilman muuta me tarvitsemme lisää palkkaa myös, mutta se palkkaan ei, niin kuin tässä on tullut ilmi, niin se ei ole suinkaan se ainoa autuaksi tekevä asia tässä niin sanotussa hoitajakriisissä, että kyllä me tarvitaan niitä muita keinoja, jotta hoitajia saadaan lisää ja etenkin sitten, että ne hoitajat, jotka alalle tulee, niin heidät saadaan myös pidettyä tyytyväisenä siellä työtä tekemässä ja ihmisiä hoitamassa. Ja siinä astuu sitten kuvaan nämä johtamiset, työhyvinvointiin panostamiset ja koulutusmahdollisuudet. Ja tuo, mikä Tarja nosti tuossa äsken esiin tämän nyt uudistuksen yhteydessä tehtävän liikkeenluovutuksen ja palkkaharmonisoinnin niin yhteydessä olisi kyllä oiva paikka sitten tarkastella tätä palkkausjärjestelmääkin ihan kokonaisuutena uudestaan ja antaa palkkaa sitten sen työn vaativuuden mukaan ennemmin kuin kiinteiden palkkataulukoiden. Että tässä on kyllä nyt siihen oiva mahdollisuus ja toivottavasti siihen tartutaan. Kiitos. Kiitoksia. Ja aika yksipuolisesti ehkä asetin kysymykseni. Mahdollisuushan on juuri kehittää palkkausjärjestelmiä, tarjota jotain kannustimia, rekrytointirahoja ynnä muita, joita on kokeiltu jo nyt, mutta vastatkaa vapaasti. Liike Nytistä Terhi Vesala. Kiitos. Palkkaus pitää olla linjassa ainakin muiden alueiden kanssa, eli esimerkiksi Etelä-Hämeessä, niin siellä kilpaillaan sitten jo pääkaupunkiseudun ja Uudenmaan palkkojen kanssa, eli ne ei saa ainakaan olla pienemmät, että muille alueille olisi palkan takia houkuttelevampaa lähteä. Palkan lisäksi nythän maksetaan jo aika huimia hälytysrahoja joillakin alueilla, ja tämä on niin kuin sellainen, mikä varmasti tulee kanssa esiin Kanta-Hämeessä, ja tämä on niin kuin toisaalta tietysti hyvä, että kun tehdään näitä nopeita työvuoroja, niin siitä saa sitten rahaakin, mutta tämä tämmöinen iso houkutteleva hälytysraha voi olla myöskin siinä mielessä negatiivinen, että sitten niitä mielellään hamstrataan niitä vuoroja ja sitten väsytään, kun tehdään vähän liikaa. Eli tosiaan se jaksaminen oli tässä äsken edellisessä puheenvuorossa ja sen korostaminen on kyllä tärkeää. Eli tavallaan me maksetaan nyt ihan hirveät summat hälytysrahoja, ylitöitä, poissaoloista johtuvia paikkauksia, eli näihin pitäisi kiinnittää huomioon, millä me voidaan esimerkiksi poissaoloja ehkäistä ja sitten taas näillä ylityöhälytysrahoilla palkata sitä ihan normaalia henkilökuntaa sinne lisää. Ja minusta myöskin niin kuin automaattisesti niin kuin pelkkä peruspalkan korotus ei välttämättä ole se ainoa vaihtoehto, vaan myöskin esimerkiksi kannustavat bonusjärjestelmät ja työn kehittämiseen liittyvät palkkaukset, niin nämä olisivat hyviä asioita. Ja samoin haluaisin henkilökunnalle antaa isoja palkkioita siitä, että on onnistunut kehittämään toimintaa sillä tavalla, että säästetään siinä kaikki, eli fiksuimpia toimintatapoja ynnä muita.
Kiitoksia. Nyt mainittiin bonusjärjestelmä. Onko se hyvä idea? Keskustelua jatkaa Timo Kaunisto keskustasta. No, ylipäänsä minusta on hyvä, että palkkajärjestelmää kehitetään tämmöiseen paikalliseen ja paikallisen sopimisen suuntaan. Oli ilo kuulla, että Tarja Filatonkin tämän tyyppisiä ajatuksia tässä nosti esille, ja todellakin tässä yhteydessä on mahdollisuus uudistaa myöskin tätä palkkajärjestelmää, mutta mä haluan muistuttaa nyt siitä isosta kuvasta siinä mielessä, että aluevaltuutetuthan, paitsi että ne vastaavat näistä lakisääteisistä palveluista ja niiden järjestämisestä, niin toimivat myöskin työnantajan roolissa, ja silloin se tarkoittaa sitä, että vastuu on budjetista ja siitä, että paljonko sitä rahaa on käytettävissä. Ja tämä on tietysti poikkeuksellinen tilanne, missä nyt joudutaan lähtemään tähän uudistukseen, jossa inflaatio on lähtenyt voimakkaasti liikkeelle, ja samanaikaisesti on myöskin tämmöinen kova kilpailu näistä osaavista ja taitavista henkilöistä, ja on myöskin tämä palkkaharmonisointi täällä vahvasti taustalla, että se kyllä lisää haastetta siihen, että millä tavalla tämä talous pidetään heti lähtökohtaisesti tasapainossa. Mä en tällä ota mitään kantaa palkkapolitiikkaa, niin kuin ei muutkaan ole täällä ottaneet, mutta muistutaan esimerkiksi siitä, että Hämeenlinnan budjetissa me on varauduttu tälle vuodelle 1,5% palkankorotuksiin, ja mä luulen, että se on aika lailla erilainen kuin se, mitä nyt markkinoilta haetaan. Mutta haluaisin nostaa sen esille, että meidän on koko ajan tehtävä myöskin sellaisia rakenteellisia uudistuksia, joilla me vastataan sitten myöskin tähän palvelun kehittämiseen. Ja yksi suuri asia on esimerkiksi tuolla vanhusasumispalvelujen ja vanhuspalvelujen puolella se, että me tuettaisiin mahdollisimman pitkään sitä itsenäistä tai tämmöistä yhteisöasumista, jossa vähennetään silloin tätä tämmöistä, tai pysytään kunnossa, ja silloin tämä vähenee tämä avustava henkilökunnan tarve, tai se on sitten aivan niin kuin sitten viimesijainen asia. Ja tätä rakennemuutosta on tehty muun muassa Hämeenlinnassa. Olin itse sote-lautakunnassa 4 vuotta, ja tämmöisestä vanhan tyyppisestä ikään kuin kunnalliskotiasumisesta on päästy jo aivan kokonaan eroon, ja on mukaan tullut tämmöiset uudet hyvinvointiyhteisöt, ja tietysti kotihoidon kehittäminenkin kuuluu tähän, mutta tämä omalta osaltaan vaikuttaa myöskin palkkapolitiikkaan, millä tavalla me tätä toimintaa pystymme kehittämään ja näitä henkilökunnan tarpeita muokkaamaan. Kiitos. Niin, jos ihan palkkaan suoraan ei voi puuttua, niin millä tavalla aluevaltuusto voi sitten puuttua hyvinvointialueen työkulttuuriin tai johtamiseen tai työoloihin? Heitän tähän vähän lisää vettä kiukaalle koko ajan. Vuorossa on Pia Aittoaja kristillisistä. Kiitos. Juuri tähän olin tarttumassa omassa puheenvuorossani, että tosiaan tämä palkkakeskustelu tässä nyt jo aika hyvin läpi käytiin, enkä myöskään sitä palkkakilpailua hyvinvointialueiden välillä missään nimessä kannata, mutta toki muita vetovoimatekijöitä hyvinvointialueiden välillä on hyvä nostaa esille. Ja lähtökohta on tietysti se, että samasta työstä pitää saada sama palkka. Eli sillä tavalla niitä palkkoja täytyy tietysti tarkistella ja harmonisoida. Mutta enimmäkseen se on tietysti sitten työmarkkinajärjestöjen asia. Mutta se, mitä tässä lisäsit, niin se työn vetovoima ja se henkilöstön pysyvyys, niin mä lähtisin ehkä siitä, että ensinnäkin sote-alan koulutuksen pitää pysyä alueella. Eli meillä pitää olla täälläkin Kanta-Hämeen alueella, niin kuin meillä nytkin on, mutta pitää pysyä koulutuspaikkoja, niitä pitää lisätä, monipuolistaa, niin että kun tiedetään, että opiskelijat monesti, kun ne menee kouluttautumaan, niin ne jää myös sille alueelle helposti sitten työelämään, ja heille pitää tarjota sitten tietysti niitä työllistymismahdollisuuksia. Ja meidän täytyy muistaa, että meillä on melkein 90 000 sote-alan henkilöä, koulutettua ammattilaista ihan muissa töissä. Eli tämä on meille nyt se suuri haaste, että me saataisiin heitä palaamaan takaisin sote-alalle, tai ainakin, että tämä virta poispäin katkaistaan. Ja mä näen siinä kyllä sen johtamisen, eli esimieskulttuurin, esimiesten ikään kuin se arvostus sitä työtä kohtaan, ja toki palkkakin on osa arvostusta,
Ja sitten se työhön vaikuttaminen, että sote-alan henkilöstöllä pitää olla se kokemus, että he voivat itse vaikuttaa siihen työhönsä. He pystyvät kehittämään itseään siinä työssään, he pystyvät osallistumaan työyhteisön kehittämiseen ja omaan kouluttautumiseen ja lisäkoulutuksiin. Ja sitten tämmöiset hyvinvointikannustimet, tästä puhuttiin näistä bonuksista, niin olen sitä mieltä, että olisi hyvä, että työnantajalla on tämmöisiä työhyvinvointiin ja yleensä siis ihmisen terveyteen ja hyvinvointiin liittyviä kannustimia, joka auttaa työssä jaksamisessa. Kiitos. Ja Aino Närki, kokoomus jatkaa. Joo, kiitos. Alun perin nostin käteni jo siinä vaiheessa, kun Tarja Filatov puhui tästä ympärivuorokautisen hoivan työntekijätilanteesta. Ja siellähän on THL selvittänyt nyt viime vuoden lopulla ja tämän vuoden toukokuussa, että mitä tapahtui 1.10.20 säädetyn mitoituslain jälkeen. Ja siellähän itse asiassa hoitajien määrä on nyt vähentynyt, ei ole kasvanut. Asiakaspaikkojen määrä on vähentynyt ja monessa kunnassa ollaan tällä hetkellä kotihoidon osalta niin aikamoisessa kriisissä. Et on mielenkiintoista nähdä nyt sitten seuraavan selvityksen tulokset. Ja näistä yksiköistä, jotka alittaa tämän mitoituksen, niin niistähän 2/3 on julkisia. Yhteensä alittajia oli 150 silloin toukokuussa 2021. Mutta tähän palkkapolitiikkaan sen verran, että tässä olisi nyt varmaan niin kuin mietittävä sekä yksityisellä että julkisella taholla sitä, että pysytään semmoisessa hallitussa muutoksessa. Meillä on nyt nämä liukumat kuntapuolella varsin korkeita. Esimerkiksi sosiaalityöntekijöiden osalla niin puhutaan ihan tuhansissa euroissa olevista liukumista. Pääkaupunkiseudulla on hyvin erilaisia työsuhdeetuja, joita yksityinen sektori ei missään tilanteessa pysty tarjoamaan. Jopa autoetuja ja muita tämmöisiä löytyy. Eli nyt pitäisi laittaa jäitä hattuun, koska palkat tulee nousemaan joka tapauksessa monien eri tekijöiden johdosta. Totta kai normaalit korotukset, mutta sitten nämä palkkaharmonisaation kysymykset ja sitten tämän työvoimapulan vaikutukset. Ja tälle työvoimapulallehan ei näy jatkoa. Ei näy niin kuin loppua sillä lailla suoranaisesti. Eli vuoteen 2030 mennessä Suomessa tarvitaan 200 000 hoitajaa lisää. Meidän nuoriso ei riitä siihen. Me tarvitaan työperäistä maahanmuuttoa. Meidän nuoriso riittää juuri ja juuri kattamaan teoreettisen vanhuseläköitymisen ja työkyvyttömyyseläköitymisen määrän. Eli tämä on iso ongelma. Sen lisäksi pitäisi nyt kiinnittää huomiota tähän tuottavuuden kasvattamiseen, eli siihen työntekijäkohtaiseen tuottavuuteen. Yksityisellä sektorilla sairaslomat on pienemmät ja henkilökohtainen tuottavuus suurempi. Julkisella pystytään siihen myös. Kiitos. Kiitoksia. Seuraavana vuorossa on Kirsi Mäkiläinen perussuomalaisista. Tuossa mainittiin ulkomainen työvoima. Kuinka paljon ulkomaalaiseen työvoimaan kannattaa Kanta-Hämeessä nojata? Joo, kiitos puheenvuorosta. Minä jos henkilökohtaisesti vastaan, niin totta kai pitää kaikkien hoitajien palkkaa nostaa, mutta sinänsä hyvinvointialuehan tätä palkkaa ei pysty nostamaan tällä rahoituksella, mikä sinne on tulossa. Eli siinä vaiheessa, kun puhutaan palkkojen nostosta, niin siinä vaiheessa puhutaan siitä, että siihen tarvitaan myös valtion apua. Mutta se on hauskaa, kun aina sanotaan, että työmarkkinajärjestöt hoitaa tämän, mutta se on vaikea hoitaa, kun ei ole vastapuolella rahaa maksaa. Mutta ei siihen sen enempää. Mutta jos ajatellaan sitten, mitä hyvinvointialueella voidaan vaikuttaa näihin työntekijöiden asioihin, niin kyllä mä lähden siitä, että peruslähtökohdat on se hyvä johtavuus, työhyvinvointiolot, urakehitys, kouluttautumismahdollisuudet, erikoisosaamisesta, palkitseminen, eli siitä kouluttautumisesta, mitä enemmän ja mitä parempi osaaja sä oot, niin se pitäisi näkyä myös siinä palkassa. Työn tämmöinen niin kuin kuormittavuus on iso tekijä, eli miksi lähtee ihmisiä alalta, on se, että siellä ei ole riittävästi tekijöitä. Ja mitä vähemmän niitä tekijöitä on, niin sitä vähemmän on uusia tulossa siihen työpisteeseen, jossa
tämä tavallaan noidankehä lähtee käyntiin. Et siinä mielessä pitäisi satsata tosi paljon siihen, että nämä asiat on sellainen kunnossa, että ne ihmiset pysyy ja niitä saadaan, koska siinä vaiheessa, kun alkaa olla yksikkö, mihin ei ole enää hakijoita ja mistä vanhat lähtee, niin se alkaa olla menetetty se tilanne. Ulkomaiseen työvoimaan voin ottaa tässä kantaa, kun se kysymys tuossa heitettiin sopivasti puheenvuoron alla, niin perussuomalaiset ei näe tätä ulkomailta tuontia ratkaisuna hoitajapulaan, eli ihan sen takia, että hoitotyötä tehdään puhuen, pitää olla hyvä suomen kielen tai ruotsin kielen taito Suomessa, jotta voi hoitoalan töitä tehdä, kun puhutaan ihan ammattiin kykenevästä hoitajasta. Eli nythän on tuotu sairaanhoitajia, jotka sitten palkataan sairaala-apulaisiksi. Eli tavallaan se pätevyys ei riitä, kielitaitoon menee aikaa, eli se ei ole halpaa se ulkomaalaisen pätevyyden saavuttaminen ja kielitaidon saavuttaminen sille tasolle, että hoitotyötä voi tehdä. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten henkilöstön saatavuuteen ja palkkaukseen ottaa kantaa vielä vihreästä Jan Löbstedt. Joo, kiitos lyhyesti. Täällä on tosi paljon jo sanottu, mitä vihreällä ja minullakin on mielessäni, mutta tosiaankin Piiakin nosti tämän esille, että miten saada ne jo koulutetut hoitajat ja hoivahenkilöt takaisin hoitoalalle. Taitaa olla sairaanhoitajia 30 000 ja kaiken kaikkiaan kuulin aamulla, että 70 000 taisi olla Päivi Räsänen, joka tämän sanoi. Kaiken kaikkiaan hoitoalalta muuta työtä tekeviä. Miten houkutella heidät takaisin hoitotöihin? Ja palkkauksesta vaan sen verran, että kyllä valtakunnallinen sopimus on se, mikä turvaa hoitajien ja hoitohenkilökunnan palkkauksen. Palkkakilpailusta on nollasummapeliä, joku aina menettää. Mutta ihan keskeisenä tuon esille työolosuhteet, työhyvinvoinnin. Nimenomaan hyvinvointialue voi tässä toimia sillä tavalla paremmin isompana toimijana, että myöskin yksittäinen ammattilainen voi saada paremmat mahdollisuudet erikoistua mielekkääseen työtehtävään. Tämä on pitovoima ja saattaa jopa olla silloin tulovoimakin, rekryvoima. Reilun työnantajan kuva. Tämä on äärimmäisen tärkeä. Tiedän ainakin lääkärinä, että on aina ollut paikkoja, minne puskaradio sanoo, että tonne ei mennä. Ja taas puskaradio sanoo, että toi ja toi paikka on hyvä, sinne mennään. Joten se reilun työnantajan kuva ja imago, se on aivan keskeinen. Ja siinä esimerkiksi henkilökunnan osallistaminen, että sallitaan jatkuvaa parantamisen prosessia, eli kaikki saavat osallistua työnsä kehittämiseen. Myöskin joustavampi työaika. Meillä on Suomessa hyvin jäykkää ja jäyhää. On koko päivätyö tai puolipäivätyö. Ruotsissa on jo 80-luvulla jaettu yhtä ja samaa henkilötyövuotta vaikka 4 eri henkilön väliin. Joku tekee 10% vaan. Tämä on tapa lisätä tätä, että me saadaan sitä hoitohenkilökuntaa sinne. Näille. Kiitos. Kiitoksia. Täällä on Tarja Filatovilla ja Timo Kaunistolla käsi pystyssä, jos on erittäin lyhyet kommenttipuheenvuorot. Tarja Filatov. Ihan lyhyesti. Kun me katsotaan näitä mitoituksia, niin mun mielestä, tai verrataan, niin kannattaa muistaa, että meillä on nyt korona, me ollaan vähän toisenlaisessa tilanteessa. Ja sitten tähän maahanmuuttoon liittyen, niin mä toivon, että me etsittäisiin valtakunnallisia ratkaisuja, koska jos kaikki operoi niin kuin liian pienissä yksiköissä, niin me ei saada sitä koulutusta kuntoon, me ei saada kielitaitoa kuntoon. Että me voitaisiin ajatella esimerkiksi sitä, että meidän koulutusorganisaatiot, kun niillä on koulutusvientiä, niin siellä voisi olla sote-alan koulutusta, johon liittyisi jo siellä lähtömaassa kiinteämmin suomen kielen opiskelu, ja ne tulee sitten, jotka täyttää kriteerit, jos haluaa tulla, mutta osa sitten jää siihen maahan, jossa tai se koulutus tarjotaan, koska se on maksullista koulutusta, eikä se ole silloin meiltä pois. Kiitos. Ja Timo Kaunisto yhtä lyhyesti. Joo, kiitos. Kun tuli esille tämä veto- ja pitovoima, niin palkkapolitiikka ja siihen liittyvät ratkaisut ei ole se ainoa tekijä. Täytyy muistaa, että on monia muita syitä, miksi valitaan esimerkiksi Hämeen työpaikaksi. Siihen liittyy
hyvät asumisen olosuhteet, edulliset asumisen olosuhteet, liikenneyhteydet, hyvä varhaiskasvatus, opetus, kaikki tällaiset tekijät. Ja jos me lähdemme kilpailemaan pääkaupunkiseudun kanssa palkkapolitiikassa, niin mä en usko, että me pärjäämme siinä kilpailussa ikinä. Kiitos. 7:30 asti meillä lähtökohtaisesti yhteistä aikaa jäljellä. Otetaan vielä yksi kysymys, mutta lyhennän vastausvuoroja minuuttiin. Aiemmin tuli esille jo ikääntyminen ja ikääntymisen aiheuttamat haasteet, ehkä jopa riskit hyvinvointialueen toiminnalle. Selvää on, että ikääntyneiden määrä lisääntyy ja samaan aikaan lasten määrä vähenee. Pitäisikö tämän näkyä hyvinvointialueen toiminnassa ja palvelussa jo aika lyhyellä aikavälillä ihan konkreettisesti, niin että neuvoloita vähennetään vaikkapa ja lisätään sitten resursseja kotihoitoon tai geriatriaan? Eli pitäisikö tällainen painopiste siirto tehdä hyvinvointialueella jo tässä alkuvaiheessa? Aino Närkki kokoomuksesta aloittaa ja minuutti aikaa. Kiitos. Lastensuojelun osalta mä sanoisin, että lastensuojelu on Kanta-Hämeessä hiukan huonolla tolalla, eli siihen pitää panostaa. Ikääntyneiden osalta muistisairauksien hoito on Kanta-Hämeessä heikolla tasolla. Me ollaan lähes pahnanpohjimmaisia koko maassa, eli se on osa-alue, mihin pitäisi panostaa. Kun me näin ajatellaan, niin semmoista ikäpolvien vastakkainasettelua ei voida tehdä. Meidän täytyy katsoa niitä palveluita siitä näkökulmasta, että missä milloinkin on suurin tarve. Ja nämä kaksi on ainakin semmoisia, mistä pitäisi pitää kiinni. Kiitos. Kiitos. Juha Hiltunen, Vasemmistoliitto. Kiitoksia. Joo, en mäkään lähde nyt asettelemaan vastakkain lapsia enkä ikäihmisiä, mutta kun tätä palveluverkkoa nyt Kanta-Hämeeseen lähdetään niin kuin muokkaamaan hyvinvointialueen myötä, niin kyllä on niin kuin tarkasti laskettava myös nämä väestömäärät ja väestöennusteet ja mitä niistä seuraa niille palveluille. Eli turha meidän on pitää väkisin pystyssä esimerkiksi niitä neuvolapalveluita, jos nähdään, että meillä ei ole niitä syntyviä lapsia, joita sinne neuvolaan ohjattaisiin, ja sen sijaan sitten meillä on taas ikääntyvää väestöä enemmän, jotka tarvitsee palveluita, ei pelkästään kotihoitoa, vaan myös laitospalveluita. Eli kyllä on niin kuin tarkasti laskettava, kun niitä palveluverkosta ruvetaan hyvinvointialueella päättämään. Jan Löfstedt vihreistä, oletko samaa mieltä? No, kyllä, neuvolaa en lähtisi. Kyllä. Vähentämään siellä on äärimmäisen tärkeää, että tehdään nuoren perheen tukemista ja ennen kaikkea siihen pitää saada ennaltaehkäisevät lasten sosiaalityö mukaan, jolla saadaan sitten lastensuojelu kustannukset vähennettyä. Niitä pitäisi jopa puolittaa vuoteen 2027 mennessä, josta voidaan vapauttaa rahaa. Ja ikääntyneiden palveluissa sanoisin, että siellä on paljon, mitä pitäisi fiksusti tehdä uusiksi, eli tarkoittaa sitä, että me saadaan samalla rahalla enemmän. Ja jos lainaan FCG:n Eero Laisterää, niin hän sanoi, että ei meillä ole tulevaisuudessa mitään hoitajapulaa, kunhan me teemme sen, että me uudelleen koulutamme varhaiskasvatuksen ja opetusalan henkilöstön, kun heiltä loppuu lapset varhaiskasvatuksesta ja kouluista, niin uudelleen koulutetaan heidät hoitoalalle. Näin sanoi Eero Laisterä. Hänhän tietää. Tarja Filadop, SDP. Tästä mä en kyllä Laisterän kanssa ole ihan samaa mieltä. Eli toivottavasti meillä on niitä lapsia ja toivottavasti meillä on tarvetta siihen varhaiskasvatukseen. Mutta niin mä ajattelen sen niin päin, että jos meillä on vähemmän lapsia ja vähemmän nuoria, niin meidän pitää pitää entistä parempi huoli siitä joukosta, jotta yhä suurempi suhteellinen osuus heistä pääsee työelämään ja jatkaa työelämässä mahdollisimman pitkään. Ja me tiedetään, että se varhainen puuttuminen ja usein esimerkiksi neuvola, joka toimii tämmöisenä ennaltaehkäisevänä ja lähiavun antajana, niin se on hyvin tärkeä. Mutta ne tavat voi muuttua. Mä luulen, että
että se, että mikä se meidän verkko on, niin sitä määrittää enemmänkin se, että missä ne lapsiperheet asuu ja käytetäänkö enemmän etäpalvelua jossain tilanteessa, käytetäänkö digitalisaatiota hyväksi tai muuta, ja tätä meidän pitäisi osata tehdä. Ja sitten toisaalta taas ikääntyneen väestön kohdalla, sehän on hienoa, että meillä niin kuin terveydenhuolto ja palvelut toimii ja ihmiset elää pidempään, mutta meidän pitäisi osata panostaa huomattavasti enemmän esimerkiksi kuntoutukseen, että se kotona asuminen ihan oikeasti ja turvallisesti olisi pidempään mahdollista. Kiitoksia. Pitääkö väestörakenteen muutos näkyä palveluverkossa? Pia Aittoa ja Kristilliset. Kiitos. Joo, vähän samalla linjoilla edelleen kuin edelliset puhujat, että nykyään ikäihmiset elää tosiaan pidempään, mutta he ovat myös jossain määrin kuitenkin hyväkuntoisempia kuin ehkä aikaisemmin. Mutta mä panostaisin näihin ikäihmisten ennaltaehkäiseviin palveluihin, ja siinä voisi näitä kolmannen sektorin järjestöjä vielä enemmän ikään kuin ottaa mukaan siihen työskentelyyn. Tämmöisiä kuntoutuspolkuja, eli jos sattuu joku lonkkamurtuma ja sitten saadaan siihen hoitoa ja sitten fysioterapia, niin siitä sitten jatkuisi luontevasti myöskin jonkinlainen kuntoutus ja tämmöinen niin kuin, kuntoutuspolku. Että se jäisi sellainen ikään kuin sitten se palvelu, niin kuin palvelupolku tälle ihmiselle sen kautta. Ja sitten mä en kanssa myöskään laita tätä lastenneuvolaa ja vanhusten huoltoa, en laittaisi millään lailla vastakkain. Tarja Filatov sanoi tuossa hienosti, että meidän nimenomaan pitää panostaa sinne lapsiin ja nuoriin, jotta me saadaan heistä työkykyisiä aikuisia ja veronmaksajia. Ikäihmisten neuvolat on tietysti yksi, että me voitaisiin yhdistää näitä neuvolapalveluja. Sitten viimeisenä mä ottaisin tämän omaishoidon tukemisen, että se on musta sellainen oleellinen asia, että se on edullista. Meidän pitäisi tukea omaishoitajia rahallisesti ja sitten myöskin heille tarjota tukea ja omia kuntoutusmahdollisuuksia ja lomamahdollisuuksia. Eli siihen omaishoitoon satsaisin. Kiitos. Kiitoksia. Ja tässä aluevaalipaneelissa on jäljellä vielä 3 puheenvuoroa. Seuraavana perussuomalaisten Kirsi Mäkiläinen. Joo, kiitos. Mä pidän lähtökohtana sitä, että palvelut mitoitetaan tarpeen mukaan. Ei näin voida yksioikoisesti sanoa, että otetaan tuosta ja laitetaan nyt tuonne. Eli tarpeen mukaan mennään ja toki pitää pysyä kartalla ja tilannetta sillä tavalla seurata. Ikäihmisten kohdalla niin mä näkisin isona asiana sen ennaltaehkäisyn panostamiseen, eli niin muiden lasten ja nuorten kohdalla, niin samalla lailla ikäihmisten kohdalla sillä säästetään ja pidetään heitä parempikuntoisina pidempään. Niin kuin edellinen tuossa sanoi, niin tämä omaishoitajiin oikeasti satsaaminen, niin se säästää paljon rahaa ja auttaa ihmisiä pysymään kotona, että he on ihan niin kuin erittäin tärkeä apu ikäihmisten hoidossa ja vähän semmoinen unohdettu ryhmä hoitajia. Mä meinasin sanoa tuon saman, että voidaanhan me yhdistää näitä, että kun neuvolassa ei ole asiakkaita, niin voidaanhan me yhdistää ikäihmisiä siihen, mutta se tuli jo tuossa edellisen puheenvuorossa. Kiitos. Kiitoksia. Timo Kaunisto ja Terhi Vesala ovat vielä jonossa. Joo, kiitos. Palataan vähän lähtöruutuun. Eli kaikissa palveluissa pitää miettiä, että olisiko joku kohta siitä järjestettävissä jollakin toisella tavalla, esimerkiksi digitaalisesti, eikä tämmöinen väestöpohjainen vastakkainasettelu ole kauhean järkevää. Sitten meillä on selkeästi asioita, joita pitää poimia ja joihin pitää panostuksia lisätä. Mä olen samaa mieltä Aino Nerkin kanssa, että lastensuojelun kehittäminen on yksi kaikkein tärkeimpiä osa-alueita tässä alkuvaiheessa. Siellä on myöskin merkittävä mahdollisuus saada kustannussäästöjä ja pistää asioita raiteilleen. Ja tässä tarvitaan myöskin moniammatillista osaamista ja nämä kuntien koulut ja varhaiskasvatus tähän vahvasti mukaan. Kiitos. Ja Terhi Vesala, Liike Nyt. Kiitos. Joo, en lähtisi myöskään vastakkain asettelemaan, mutta minusta niin kuin esimerkiksi lasten ja nuorten osalta niin pitäisi myöskin satsata voimakkaasti tähän
ennaltaehkäisyyn ja ottaa ihan vanhemmat ja varhaiskasvatus ja koulut mukaan siihen, että aika paljon näistä esimerkiksi mielenterveysongelmista aiheutuu ihan elintavoista, ja se on väärä tapa, jos me korjataan niitä sitten psykologeilla tai sairaanhoidolla. Et ihan tuntuu, että monella peruspilarit, uni, ravinto ja liikunta, niin joku näistä on pielessä, ja nämä pitäisi saada kaikilla lapsilla ja nuorilla kuntoon. Ja sitten kun mennään tänne ikäihmisten puolelle, niin minusta tämä kristillisten esiin tuoma vanhusten neuvola on erittäin hyvä, kannatettava idea. Eli esimerkiksi mun naapuri, 82-vuotias Kaarina, niin hän ei ollut missään tekemisissä niin kuin 2 vuoteen kunnallisen palvelun kanssa. Ja tämä on niin kuin huolestuttavaa, jos tällainen tulee sitten yhtäkkiä siihen kuntoon, että tarvitsee laitospaikan. Että kyllä pitäisi vähintään vuositasolla olla tämmöinen tarkastus ikäihmisillä, jotta sitten pystytään esimerkiksi valistamaan siitä, että niitä lonkkamurtumia ei tule, kun me tiedetään, että joka 5:nnelle vanhukselle sellainen tulee, niin pystytään kertomaan, että tällä tavalla pystyt sen välttämään. Ja valtakunnallisesti minusta pitäisi olla ottaa keskusteluun myöskin osa-aikainen hoitovapaa vanhempien, esimerkiksi omien vanhempien hoitoon, että me ei muuten pystytä hoitamaan meidän vanhuksia, ellei myöskin niin kuin sitten tueta omien vanhempien hoitoa tulevaisuudessa, mutta se on aika vaikeaa hektisessä työelämässä yhdistää siihen omien vanhempien hoitoa, ja tätä pitäisi pystyä tukemaan paremmin tulevaisuudessa. Kiitoksia. Meillä on aika jo lopussa, olemme yliajalla. Täällä on Aino Närkillä ja Jan Löfsteerillä vielä kädet pystyssä. Onko teillä jotakin aivan ehdottoman tärkeää lausuttavaa vielä tähän loppuun, todella lyhyesti? Tosi lyhyt kommentti. Laesterälle terveisiä Vakan osalta, että sieltä ei ole vapautumassa työvoimaa nyt ihan lähivuosina. Vakan osallistumisaste nousee, ja nyt on tämän hallituskauden aikana tehty parikin muutosta, jotka lisäävät työvoiman tarvetta Vakassa. Ja sitten toinen tähän työvoiman tarpeen niin kuin lieventämiseen, niin meillä olisi tilaisuus lainsäätäjän niin tehdessä, niin mahdollisuus joustavoittaa kelpoisuusehtoja. Sillä päästäisiin jo aika pitkälle. Ja toinen asia, seuraavalla hallituskaudella tulee luopua ali- ja ylisääntelystä. Kiitos. Kiitos. Ja Jan Löfsted, hyvin lyhyesti. Kiitos. Minullakin oli nimenomaan tähän vanhusten ennaltaehkäisevään kotikäyntiin, ja se on aivan, ja vanhusten palveluneuvonta ja palvelutori, josta voidaan joustavasti saada niitä palveluja katsottua omaisten kanssa, että mitä kaikkea tarvitaan, ja se, että joku menee oikeasti sen ikäihmisen luo kotiin katsomaan, millaiset olosuhteet siellä on, ja tehdään ennaltaehkäisevästi esimerkiksi kynnysten poistamista ja muuta, ettei siellä kotona kaadu. Kiitoksia. Kiitos vilkkaasta, perusteellisesta ja hedelmällisestä keskustelusta kaikille ehdokkaille. Viikon kuluttua meillä on vielä 3. aluevaalipaneeli tarjolla Kanta-Hämeen ehdokkaille ja Kanta-Hämeen äänestäjille. Nyt tässä aivan loppuvaiheessa tuli muutama kysymys tänne screen.io kautta vaalipaneelisivulle. Ne säilyvät siellä. Ne ovat käytössäni sitten ensi viikon paneelissa, ja ensi viikon paneelia varten sinne voi myöskin laittaa ennakkokysymyksiä jo valmiiksi. Kiitos kaikille ehdokkaille, kiitos katsojille. Tämä lähetys tallentuu, ja tähän voi palata meidän YouTube-kanavalla Oma Hämeen nimellä, se sieltä löytyy. Muistakaa käydä äänestämässä, ja oikein hyvää illan jatkoa. Kiitoksia.